On est plus tout à la gang. Hyvä! Siinä ei jossa. Mä menin sille vaan ISIS. Ei vittu! Tait. Hang tight! Tappu nokkariksen paskaa. Tappuus lipu jostain kautta. Yhä. Se toinen mun mielestä oli ovea pystys tuolla. Let's fuck. Tää meni taas yksi. Suunta! Onks meidän välissä vai? Oh. Puoli suoraan. Nice. Miksi joku äijä? Takaa, sun takaa. Edes, tuolla. Suoraan edes. Mä sun tuli takaa. Vestistä ammuttiin. Varmaan tuot siniseltä konteelta. Joo, sinisten konttien luota. Kuoli suoraan. Ois. Sillä oli joku silo mun mielestä. Niin oli varmaan, mä katon nytte. Joo, AR-silu. Jos siellä on 556 sille. Ei oo, AKM. No mä voisin ottaa, vai ottiks joku sen jo? Kenen flashy? Ei vastaa. Hostile flash. Mua ammuta. On täältä, east. Jostain eastist, mun ja Sampon näkökulmasta. Joo, meni autotallitalon taakse. Okei. Okay. Täs vitun... Öljytynnyrillä! Niin. Ei vittu! Se on tässä muurin takana, ihan vitun low. Kuoli. Okei. Taas finissa, molemmat kuoli suoraan. Ja tää talos askeli. Se on siellä ylhäällä. Mä kirjoitan sen. Se on knokees siellä ylhäällä. Mä menen pakkas. Police! Okay. Get down! Vittu! Oi! Hei, tossa ois vene, lähetääks myltaa? Lähetään vaan. Mennään mun jos se vene on täynnä Escobari kola, niin se on vielä parempi. Moi! No niin, jätkät, tulkaa, lähetään menee. Okei, okay, lautaan tää koko matkan niinku vene laulaa. Pysy tässä. Et. Mitäkään. Kuolet. Enkä kuolet. Kokeile vähän. Aja vähän matkaa. No koetettu. No balls, aja vähän matkaa. No korjaa. Älä aja vielä. No, dipsaan sit Mikon lootit. Ei, restaa. Ai vittu, tää on niin lennys tapas. Noin! Pysähdy. Mä oon bleed aika nopeesti. Älä tehdä pääs vittu hyppää siihen. Niin kuin jätä ylös päätä. Ei. Aja vähän eteenpäin tuohon reunalle. Niin pitää ajaa siihen vitulle, että joku hyppää siihen samalla lailla. Hei, Taneli! Hyppää veteen. No mitä vittua mä teen? Mitä sä tätä halusit? Mä olin ressaamassa, mutta se aina se on hukkaan. Tuhallan sahvahaali. Nimenomaan. No sit mennään vaan halal liha. No tähän voisi taas nostaa vaan näin kuuden ystävän Nikke Lingnellin kaavan. Ihan omaa syy. Se on boksi. Vittu sinne. Mennään sinne Nikke. Kyllä. Paiteta pitää. Mennään siihen just siihen alle ja siitä ei pääse ylös ja sit se ampuu meidät savilla tohon veteen. No halal sahvahaali. Yltäs tosta me... Siellä. Stop! Okei. Okay. 4. Mä oon ollut Mikolla sulla nyt. Koska viet ninjaamassa sen. No niin mennään nyt pyhittää tää. Sä kävit ninjaamassa. Mä kävit luuttaamassa sen. Huhhuh. Niin. Mitä helvettiä? Huhhuh. Taneli on kyllä aina ekana luuttaamassa. Mä sanoin, että mä dipsaan vittu sun korpse. Siis. Mä sanoin. Ja mä myös sanoin, että sä kuolet. Mä sanoin, että sä kuolet. Kuole! Haluan pitää painottaa sitä enemmän. Loppuksi. Mä luulen, jos joku Al-Savahi on käynyt luuttimassa ton laatikon, niin se on myös käynyt luuttimassa tän huoltoa. Täällä vitun Savahi pihalla on! Jostain tuolta ylhäältä myös vestistä. Tää oot vesti sammuta. Siellä on se äijä. Osuttu kaksi kertaa. Oliks tässä pihallakin?
Oli, toi ison talon vieressä oli piha. Katan sahvahaa. Mä kierrän kontti jätkän selkää. Mistä vitus sä oot tuolta? Olkaa turvas hetki, olkaa turvas vaan. Vittu, Sampo tossa ressa. No vittu halaa. Ei sä näet tähän. Se ison talon oikeella ikkuna tänne päin. Kyy. Knokkasi yhden tuolla. Oliko siinä talous vai ulkona? Talo ulkopuolella. Mitä toi hämmentä mennä kryptoon? No siis se kattoo sen suoraan sieluun. Ja se imee sen sielun pois. Ja kyseenalaista sun olemassaolo ihmiseen. Ei käytetä mikä vittu hä? Ai niin totta. Sori hei. Siis toi iso talo, oikea ikkuna ylhäällä. Nyt se on tullut oikealle. Niin näkyy joo. Puolella. Tän ison talon takana ressaa just jätkää. Mä finissasin sen. Meni alakertaan. Jep. Tääks ne vaan ISIS rynnäkkö hovisti sään? Meno. Mun on kyllä haulikko. No, onko meillä mut siis ootteks te saanu yhtään tappaa? Mä saan yhden. Ei. Eli niitä on kolme vissiin vielä. Mä en tiedä onks täällä konteella vieläkin yksi. Mun puolesta voidaan tehdä ISIS. Siis rynnäkkö. Noni, noni. Mut itse mä ottaisin vielä he. Mä juoksen jo. Mä juoksen jo. Vittu! Se äijä, et se on siellä missä te takana. Olette? Mä juoksen jo sinne. Hale homsa vai! Hale homsa vai! Ei vittu, nyt okay. On aivan liikaa. Tosi heti etua väl. Ei mitä vittua. Vai tuossa on tosta oikealle vissiin heti. Mä sit tossa meni äijä. Tos. Noniin, halam sahva haali, mistä tuli lisää? Halam. Pihal! Halam sahva haali. Nice! Se kuoli suoraan. Jep. Vittu nice shot, man. Kannatti vaan olla isikselle. Tehdä tää. Oranssi Dacia Duster sitten meille. Siitä on rengas vähän paska. Onko tää, pitääkö tämä paikkaansa? Kyllä. Noniin. Mä vähän innostuin siinä. Vittu sunkaan. Eikä... Halam sahva me... haali. Salem sahvalaavit ajeta yhtään millään Datsial, missä on vähintään 100 kiloa räjähteitä takakontissa. Juostaan tuossa päätieltä, vaan halem sahva haali. Vaan että se ei osu meihin, juostaan tuonne alueen keskellä. Vai rannan kautta. No en mä tiedä, kun Allah suojaa meitä tuossa keskellä. Niin, jos ei se suojaa, ne pommi voi suojaa ainakin. Mut jos nainen tappaa meitä, me ei päästä taivaaseen. Fuck. Niin, miettikää sitä. Right muhis. Onks me nyt muhael? Joo, nimenomaan. Muhael. Vielä sanotaan, että muhael. Ja se on tuolla pihassa se vitun kontti. Siellä luuttitaan! No tuolla saattaa ne luuttia. Palli. Ei tota miten toi jätkä kaatuu. Oliks se yksin luuttimassa? Se rekattiin, joo. Joo, en tiedä missä sen kaveri on. No varmaan tuolla talossa sanoi, että juoksi sinne päin. Lähetään kertoa tuolta oikealta. Let's fucking go! Ei vittu, eikö sä oisit jossain vaalitentissä? Kuulosti ihan siltä. Hei, Flash Hider ASR. Kiitos. Ameva, salahi. Alue veti Amevaha siis. Ai vittu, mä alueen sisällä. Apua. Samela, malahi. No mitä vittua? Lähetään kiertää täältä. Siis minne sä oot nyt menossa? Me mennään nyt ihan väärään suuntaan. Kohti Mekkaa, mitä luulet? Pitäisikö meidän käydä toi äijä nyt luuttia sit? No siis sen gruppi on vielä jossain. Niin mä... Ei, me, siis sit me mentäis niinku, mentäis omaan beittiin. Mut mä luulen, että se on kyllä tuolla ison hallin sisässä. Se ois niinku olen ensimmäinen paikka, missä tollanen... ...voisi istua, mikä ei oo homma, ne on vittu 100 tappoa tässä Early Gameissa, niinku me. Tai sit se on siellä sillalla, mihin raittis just juoksee. Ei ollu. Ei ollu mun. Mut siis tumee suh salaavi ja väärä uskoset pää pois. Niin sä äijä kuoli, oho. Pää pojaa hiaa. Mitä sillon vasta? Vähän 5-5-6 kari. Olikohan toi kari tossa boksista? Voi olla. No en mä tiedä luuttasko sitä boksia vielä, kyllä mä varmaan uskon, että se luuttas. Miksi kaksi tulee vieläkin laatikossa? Joo, saa kyllä vittu waste of slot. Koska tumee uhsa laavi. Tää on vähän sama kysymys, miksi tässä peisot jokin crossbow? Ei, tuolla ammutaan. 3.30. Onks siinä zonen sisällä mitään mestaa? Tuossa on kyllä tollanen pikku niinku koroke, Kukkula, minkä taakse joo. Voidaan mennä. Tuolla ammuskellaan tuolla 3.30.
Annetaanko niille vähän Middle East Justice? Kyllä. Allahin kädestä. Parabellum. Tume ulsa vahi, hamu emsalaa. Ei vittu, flänkätään ne tästä. Ne on nois talois. Talot on kyllä sisällä, Ei sinne enempää. Stay hidden. Ollaan tässä pienessä pudotuksessa, et meitä enää kummasta kosinnosta. Älkää nyt, ei. Hide. Hide. Älkää nyt tumehuun savaahatko tuota tilannetta nyt, jätkä. Halan saa haali. Vestis tulee kutiin tuolta toisilta taloilta. Tilanne aika dire. Ai dire straight. Me voidaan jotain valita kumpi talo ampuu meitä. Ollaan tässä näin, tuolta on vitusti vaikeampi ampua tuosta nortista meitä. Halan. Tume ulsa vaahi. Hemu en salaa. Jos meni puiden suojaan, niin te ootte suojassa molemmilta suojaan. 10 elos. I'm making a break for it. Mistä taloa tänne ampui äsken? Oliks se toi... Tossa on keltaisia taloja, molemmissa on jengiä. Raittis susta oikealle, siellä. Tuolta. Hei, täällä on ihan vitun hyvä mesta, jos tuutte tänne nyt. Jostain. Joo, tulla. Inks. Tää muskelee keskenään tonne juostaa vaan tänne. Joo, me päästään täältä alueen vasemmasta reunasta kaikkiin selkeä. Selkä enää. Jep. Nyt vaan piirifokus päälle ja halamsa. Olettaisin, että tuolla toisella talolla on vielä kans joku squadi. Jep. Niinku northeast. Mennään täältä ihan vasemmalta näet selkää. You with me? Joo, halalla. Jalla. Nyt kun ois se vitu soundboardi, niin alkas tonne voice chattiin tulla vaan vittu niin kaunista lumaa vaan tumee ulissa vaahi. Hamu el salaa. Voisko sä ottaa nopeemmin? Siis vittu mikä ISIS väijytys vielä tää on. Tää on aavikolla. Huhhuh. Vittu kärpe. Tää ei voi muuta kuin vaan epäonnistua. Ihan vitun lähellä jo. Tos olet täällä vitu. Nyt näkyy. Mis? Kukkulan päällä. Yks knokeis. Can't see. Ihan siin blast phenomist northeastiin 10 metriä knokattu. Ai vittu. Ihan vitun lähellä. Siit pitää puskea. Alue tulee. Tuolla vasemmalla jossain. Mä menen sisään. Sisimme. Vittu mä otan hittiä. Mä oudun hiilaa. Oot yksi. Hyvä. Mä näen niitä äijiä. Lähtisin oikeaan puuntiin. Yksi, kaksi enää. Onko näillä taloilla enää ketään? Yksi kuoli. Yksi enää. Oliko suoraan? Se on tuo talo. Jostain alhaalta. Jep. Sille ei oo zone. Pakotetaan se tulee. Raittis, get safety. Mikä talo raittis? Keskimmäinen. Tottiis suoraan. Vittu se kestää hittiä. Miks talon vittu takana? Eikö se talossa? Joo, mä en näe vaan tästä ikkunasta ainakaan. Mä näen keskimmäisen ikkunan vaan. Mä näen vaan keskimmäisen ikkunan. Se on siipraisti siinä vasemmalla, siin välillä. Joo. Siin jossain se on. Sampo! Ei, vasemmalla. Ei! Wow! 9 tappoa, vittu oli kyllä nice. Yksi hyvä tappo. Peli. 8 tappoa tuli sivittu nolotaistelussa. Yksi tappo ja tiimiläinen finis. Siis paljon teillä oli? Raittikselle 9, Sampol 5. Paljon sulla oli? 14. Mulla 7, 21. 22 tappoa. 22% kaikista.